Tänään on virallisesti Uutistudion kanavan virallinen vuotispäivä. Alun perinhän tämä kanava alkoi oikeastaan vuoden 2021 lopulla, mutta me ei olla koskaan pidetty sitä NS-virallisena alkuna. Joten me porukalla mietittiin, että mikä on sopivampi vuosipäivä. Ja me päädyttiin tämän kanavan tämänhetkiseen vielä hengissä olevaan ensimmäisen videon julkaisupäivään, mikä on siis 2. helmikuuta 2022. Osa katsojista saattaa tietää, että kanavalla on ollut pisempäänkin videoita. Esimerkiksi vuoden 2022 tammikuussa julkaistut Sea of Thieves-videot, mitkä poistettiin erään ryhmän sisäisen riidan tuotoksena. Joka tapauksessa haluan kiittää kaikkia, jotka ovat olleet mukana tämän kanavan videoiden suunnittelussa, mukana videoilla pelaamassa taikka olemassa, sekä katsojia. Ilman teitä tätä kaikki ei olisi koskaan saatu aikaiseksi, eikä me oltaisi tässä pisteessä puhumassa asiasta. Mä kysyn, että jos kaikilla, ketä on ollut meidän videolla mukana, olisi jotain sanottavaa tämän kanavan juhlapäivän kunniaksi, niin sanokaa ihmeessä. Joo, elikkä tervepä terve, kuis huiskii. Uutistudiolle on taas merkkipäivä tulossa, pieni puhe tähän väliin. Meitä on tullut ja mennyt Uutistudiolta niin tihaan tahtiin, joidenkin kanssa ollaan vielä tekemisissä jollain tasolla ja joidenkin kanssa ei ollenkaan. Mulla on aina ollut ilo olla videoilla ja pelkästään osallistujana. Meille, jotka ollaan yhä aktiivisia Uutistudiolla, se, että meitä on tämänkin verran, todistaa sen, että se ei vaadi erityisesti mitään kykyjä, videon teko- tai pelaamiskykyjä, vaan se, että halutaan oppia, että meillä on oikea asenne ja me osataan olla periksi antamattomia asioista, joista me välitetään. Näillä menetelmillä toivotaan, että ensi vuonna menee vielä paremmin. Minä ainakin toivon, että me huutistelijat ja Uutistudion käyttäjät pysytään aina ystävinä. Ja nyt jotain aivan muuta! Frankenstein. Voiko tätä peliä edes voittaa? Mordi! Mordi! Meidän pitää toistaa piireitä, Mordi! Szechuan kastike! Piiraisiin käsiksi, Mordi! Mordi! Piirakka vitsejä, Mordi! Hauskaa! Sinun pitää nauraa myös. Olkaa helliä, tämä on ensimmäinen videoni. Morjesta, se on Regmo tässä. Ihan vaan haluan sanoa kiitokset, niin kun olette olleet tukena tämän kanavan kanssa. Ja tänään on suurimmalta osalta tehnyt lupia nää. Itse on ollut tulin mukaan kesällä. Ja on yhtiä nuorempia tässä hommassa ollut. Ja olen nauttinut todella paljon tästä yhteisöstä, johon olen päässyt mukaan. Ja päässyt tekemään hyviä projekteja sun muuta. Joten toivon, että jatketaan samalla tavalla ja katsotaan, mihin tulevaisuus tuo tullessaan. Nähdään ensi videosta. Olen siis itse helvetin kiitollinen sille porukalle, mikä me on osattu kasaa. Et vaikka täällä kaikkea on niin kuin draamaa ja muuta sellaista, niin mä kuitenkin pidän tästä porukasta, enkä lähtisi vaihtaa. Sellaisiin porukoihin kuuluu semmoiset pienet sisäiset konfliktit ja välillä vähän isommatkin. Ja mä olen iloinen siitä, että me oltaan voinut jatkaa. Mä haluan siis kiittää kaikkia, jotka on olleet mukana tässä porukassa. Joten aloita taas. Katsotaanpas näitä statseja, mennään tänne tilastot. Viimeiset 365 päivää. Eli yleisesti meidän kanavaa on katsottu 4159 kertaa viimeisen vuoden ajan. Katseluaikaa on 302,1 tuntia. Ja ollaan saatu tämän vuoden aikana 34 uutta tilaajaa. Okei? Okay. Eli yeah. Verrattavissa katseluaikaan niin toi 4,2 tuntia on niin kuin kuinka paljon? Siis se on niin kuin monta kertaa niin kuin päivissä. Niin kuin yhteensä. Niin, mutta niin kuin päivissä. Paljon se olisi? 321. Mä sanoin kuitenkin katselua ja ihan katselukerta. Joo. Niin joo.
katseluaika se on. Se on 12 päivää ja 12 ja se on oikeastaan 12 ja puoli päivää tämä näin. Katselukerrat on tullut enimmäkseen videolta. Neljäs osa siitä on tullut livestreameistä. Vuoden aikana me ollaan julkaistu siis 25 videota. Ei, anteeksi, 25 livestreamiä, 23 videota, shortseja 4 kappaletta. Tilaajia on tullut muualta 16, videoista suoraan 11, livestreameistä 5 ja shortseista 2. Katselukerrat tavallisesti ensimmäisen 28 päivän aikana on semmoinen 40-60. Anteeksi, miten, mä keskeytän. Miten, niin, miten toi, niin kuin, miten toi voi niin kuin tietää, että juurikin niin kuin vaikka lyhäreiden kautta tullut tilaa, ja miten se mukaan luetaan? Siis, niin, että ei olisi niinku katsotun niinku sisällön perusteella tilattu, no, että mä oon kattonut tämän sisällön, ja sit mä tilaan sut, niin sit se kertoo, niin, että mä olen niinku jos olisit esimerkiksi videon aikana painossa tykkää tilan nappia. Niin siellä on se on. Okei, sitten niinku selittää sen. Sitten, miten katsojat on löytäneet kanavan, se on lähinnä ollut kanavasivulta 25.3%, eli meidän omalta kanavasivulta, muilta kanavilta ja sitten aihekanavilta. Se on ominaisuudeksi, eli kotisivulta kautta aloitusnäyttäjältä, tilaussyötössä sun muista. Suorasta hausta on tullut 13%, mikä on aika hyvä niin kuin tähän määrään nähden sinänsä. Suora tai tuntematon, eli linkeistä, eli todennäköisesti niin kuin meidän niin kuin täältä Discordista sun muualta. Videoehdotukset, eli niin kuin kuinka paljon se niin kuin on näkynyt niin kuin muiden videoista, että me ei katsoa näiden kanavaa. Siitä on tullut 7.6%. Impressioiden määrä, eli kuinka monta kertaa YouTube on suositellut meitä. Muutaman kerran ainakin. Ja impressioita on tullut 53,6 000. Joo, ihan eli määrä. 48% näistä impressioista on tullut suoraan YouTubelta, eli se on niin kuin nähty muiden niin kuin videoilla. Ja sitten 17.2 on näkynyt niin kuin etusivulla. Ja sitten loput 51.7% on tullut. Enimmäkseen videota katsoo tilaajat. Ja muut kuin tilaajat. Niin tää on hyvä data. 79% tilaista katsoo meidän videoita. Jees. Tämä on hienoa. Bussa. Muut kun tilaa painaa 21.1%, eli jos et ole tilannut, niin tilaa ihmeessä. Niin päästään johonkin. Ikä ja sukupuoli. No tämä suurin osa on, tämä on vaikea oikeasti, että miten he ymmätii sen YouTubekin. 30.6% meidän katsojista on naisia. 69.4% nice, miehiä. Ja enimmäkseen meitä videota katsoo 24-vuotiaat. Ja sitten joo, tuolla osa 45-54 väitetysti. Mitä helvettiä? Tärkeimmät alueet on Suomi. 38. Miten helvetissä? Mitä muita täällä on? Mä veikkaisin, että Yhdysvalloista on tilannut yksi tyyppi, joka katsoi meidän englanninkielistä Star Fox-striimiä. Voi olla. Ja sitten 0.1% meidän katsojista käyttää mieluiten englanninkielisiä tekstityksiä. Nice. Sitten katsotaanpas meidän suosituimmat videot. No suosituimpana videota ehdottomasti. Jouluduppi. Jouluduppi ja toisena ehdottomasti Star Fox Adventuresin 20V-striimi. Se oli hieno sinänsä, että siihen saatiin. Partupelikollaasi ykkönen sai 242. Vore on paras fetissi, Star Fox Adventures läpipeluun osa viitonen sai 4. eniten. Hypekon video sai 5. eniten. Meikäläisessä Vodka Martini sortti sai 180. Se Overwatch-video tuli 180. Ja saa anteeksi 150. Star Fox osa 1 on 8. katsotuin video. Raikasta rakettien ja koston tuoksua on 9. Ja Hootismeetin se livestriimi oli 10. katsotuin video. Nice. Mikä on ei-katsotuin video? Nyt on nää. Mikä on meidän vähiten katsotuin? Mikä on meidän vähiten katsotuin video? Anna kun arvaa, se on tää uusin. Okei, se on uusin. No sitä ei, no just silleen, että sanotaanko tälleen, että anteeksi, uusin Star Fox-video. Näin mä niinku ajattelin, että jos ei lasketa niinku aivan uusinta videota. Okei, ja sitten impressioiden tää määrä, eli mikä oli meidän isoin clickbait-video viime vuodelta? Vittu, mopo Jonne Lauma. Mopo Jonne Lauma ja perseistä hirveet pormestari, eli se oli se ryhmähau, impro-duppi, mikä sitten otettiin alas. Ei kun niin, joo se.
Joo. Ja montako luotia tullaan maaleltamaan Aalto, eli kanavan NS-virallinen ensimmäinen video on se toiseksi oleva. Sellainen niin kuin vielä olemassa oleva clickbait-video. Joulu Sonicin kanssa on ottanut impressiota 3000 kertaa, mikä on huomattavasti eniten. Ei olekaan. Eniten impressioita on, eli eniten impressioita, Hori, on eli, eniten muissa videoissa ehdotuksessa näkynyt video on Vore on paras fetissi, jota on näytetty 8539 kertaa. No niin, katsotaan. Ei varmaan vaan hilme. Eniten tykätty video on yllätys Joulu Sonicin kanssa. 18. Ja useimmassa videossa on semmonen noin 8 tykkäystä, mikä on tälleen niinku alku aika hyvä vielä. Tässä tulee sitten jotain klippejä. Eiköhän lähdetä sitten pistämään niitä kanavan parhaimpia pätkiä vuodelta menemään. Ja piirtyt pyörimään! Tuoppi tyhjäksi ja liikkeelle vai? Hei! Kulja sitä tippu kyyistä. Se valmista? Ei oo vielä. Mitä tää toimii? Ai noin se toimii! Kato! Ai perkele! No jos sä ite sanot omista vanhemmista, kun sä ite vielä asut porukoilla, vaikka oot täysikäinen ryyppäämässä ja runkkaamassa siellä sun kellarissa. Hei, mä tein ainoastaan muutamia noista asioista. Ota siitä. Enpäs ota, vittu! Ajoitus! Yeah! Voi. Se oli kyllä hyvä, että oli hyvä kyllä toi kirjoitettu väärin toi diagnoosi. Tämä tätä hyvä kuva. Ei. Ei. Tää on kuitenkin kolmen, nyt on kuitenkin kolmen tonne. Going twice. So. Congratulations, Red. No. Niin mä sanoin, että se on hyvä tarina. Ei mitä käskin. Homo man. Saas. Jotain tälle. No niin. Miks? Ei! Ei! Ei tällaista. Sisko vastaa. Sisko ei. Mitä? Sisko vastaa siis. Siskoveli. Hyi hitto lupi, sä oot ruma. Ilman maskia. Sä olet meille maksun velkaa, ukko. No hyvä, minä maksan 5 euroa teille kaikille. Voinko maksaa luonnossa? Hienosti pelastaa. Ja te saatana hulikaani, kun minä tapaan teidät! Kyllä minä toivoisin, että olisi enemmän tämmöisiä pelejä, jossa olisi tämmöisiä naishahmoja. Saisiko kameraa vähän alle? Epas. Tämä selittää niin paljon. Tämä selittää niin paljon. Lol, sieltä tulikin se hahmo oikeesti. Tää peli vasta alkaa. Ei päästä enää ikinä pelaan tuolla. Mutta kun toi kristallista tuli ennästi. Vihreänä toi hahmo, niin... No mitä vittu? Niin, että... Kristalli joutui kristalliin. Joo, mutta kun meinasin sanoa, että kun toi kristalli näkyi hetken aikaa vihreänä, niin mulle tuli väkisinkin mieleen Lupin Avatar. Niin kuin Avatar-kuva. Ja niin tämä selittää niin paljon! Jos se on kristallissa, miten se voi liikkua? Ja plus, onko Lupi nainen? Hitto, jos oikeassakin elämässä voisi vaan katsoa... Mutta, Tornteos Tore, tää vitun äijä. Terve! Welcome to my store!
Ja tää osaa englantia. Miks mulle tulee tosta haamosta osittain mieleen, että noi jo nää lohikäärmehaamot Spyrosta? Teekö mikä mulle tulee kella mieleen? Heavy Sauron. Dimitri. Aaaa! Kuulet sä, että sulla on varaa heilauttaa mailla! What's this about class, bro? Kuningas. My name is Fox McCloud, and you must be the Queen Earthwalker. No, Lord, no, Kadu. I did. Sucks Prince of Kehod Rokil. Ut Kubot Ki Ice Mountain. Did you get that slip? Ice Mountain. Ei saa. Oliks sä joku tunnettu YouTube-personalisuus? Joo, elikkä terveeksi. Joo, et en mä tunne sua, mä morro. Mitä se teki? Sä oit vähän ehkä vähän liian lähellä, niin se lähti ihan oudon. No muistatko silloin viime kerralla, kun mä olin sitä alempana, niin se Foxinilla ne sienet lähti sen suhun kuin Jedin kädestä. Myöhemmin trikki on ihan jees hahmo, siis assaltus viimeistä. No, siis noi korvat lepattaa. Niin, mutta nyt mä muistankin mitä tässä piti tehdä. Tänne piti mennä tonne ja älä... Malikka! Mä olin just sanomassa, että älä vittu ota Valdamakea, mut se otti. Tuli tähän kärsiä. Alkuun minä sanoin, että minä olen Turi. Olen! Eikö se ole tullut jo aikoja sitten selväksi? Ah, mä luulen, että sen vaan... Okei, okay, joo, eikös. Hei! Pysy paikallasi, paskin. Mitä sä oikein odot? Minähän piirtelen tässä paraa aikaa Turri-pornoa. No kun sä... Me katsottiin just tota mun 10... See, Mom? I told you he was good. My son will remain with you for only. Oi ei, mitä tahansa muuta, mutta ei sitä. What? That's okay, but don't you think he's a bit young? I mean, it's gonna be very dangerous. Loads of bad guys, fighting, death. He knows the planet well, and I'm sure he's shown you his psychic skills. Kamala äiti. I forgot about those. We'll make a great team. Yes. Kaksi polttoa. Kaksi lippua. Ai, menoa. En ole koskaan ollut siellä. Oletko sinä? En. Oletko sinä? En. Oletko sinä? En. Oletko hetero? Sanoinhan jo, että en. Ja sitten lumaan kaikki siemen syöksyllä. Mitä satanaa? Mitä satanaa? Jaa. hyvästi tripi. Ei se tule mukaan! Miksi? Nobody gives me... brings me gifts anymore! Mitä sä oot muistanut vaan ton satanan sen? Mitä on kison kilipatsaa vaan? Nobody brings me gifts anymore! First is first! Oi katos! Valtavaa! Siis se katos, se kuoppa näytti ihan kurkulta. Näytti vai? Näytti, vei takas. Se on kurkku! Niin onkin! Mä en näe kurkkua. Eikö sä näe tota kurkkua tässä? Miksi tosta jump? Kato, siinä on kurkku! En mä näe mitään vitun kurkkua. Ei saatanut nähdä, että pitää näin tää. Mä oon tajunnut sitä, että niinku... Ei! Tossa oli niinku, cannot stop thinking about art. Lupi on aika kuuluisa tänään. No älä! There's more. Yleisö! Mitä? Mitä helvettiä? Mitä vittua? I don't think I'll ever be that popular my entire life. Anteeks vaan, ja se oikeesti se oli vahinko. Mitä minusta ajatellaan, kun tulet huoneeseen? Joo. Hän on tullut. Pohjaan loppuun.
Vittu toi yks on semmonen se, mitä mä oon tehnyt jo. Tää oli paras. Kuumotus. Maximus. Tää on se vitsi mieleen kuin... Siellä on joku pedaali. Lähtikää tämä mies! Itse. Brad Oliver. I'm a nerd. Unlucky you have no nerve. I plant seeds of rhythm that grow into cannabis to achieve you not dope so you get no dope. No joints, lungs. No what? Hetkinen, toi pitää sensuroida. Mä tykkään sitä, että se on tuolla. Olipa. Kerran. Paskainen. Lohi! Joka. Kuti. Torniojoen. Rannalla. Piste. Hän. Niin mikä oli hän? Joka. Kesyttäisi. Tuon. Lopen. Saisi. Kylän. Itselleen! Kylässä. Tässä. Kasvoi. Käsittämätön. Määrä. Paineita. Mäkin haluan semmoseen kylään, missä kasvaa paineita. Johtivat. Jotka johtivat purkaukseen. Joka. Tapahtui. Spontaanisti. Tulivuoren purkauksena. Tarinan. Opetus. On. Se. Että. Älä! Herran Jumala. Sentään. Pane. Lahja hevosta. Ainakaan. Tornionjoen. Talla. Niin mikäs meillä tuossa on? Tää on tommonen nappi. Ja. Ja me pääsemme taas jatkamaan. Ja sieltä löytyy avain. Satana. Et ole vittu tosissas. Ja kuolema korvaa ensimmäisessä jaksossa. No niin, no niin, no niin. Älä vittu sano. No niin. Tyttytty. Vesi jäätyy vaan tuossa joessa, eli käy. Lupi, nyt käy hakemassa HP:ta jostakin. Mikäs tuo fantase täällä on? Mistä se tänne ilmestyy? Mitä? Näin heti alkuun on hyvä sanoa, että kuvasin tämän videon siten, että olin koronaan sairastuneena. Siksi kuulostan vähän erilaiselta. Nauttikaa kuitenkin videosta. Fantase! Toi. Mitä? Mitä helvettiä mä täällä tein? Voi kattokaa, tuolla on fantase! Sano meille jotakin! Mä en tiedä mitä sanoo. Voi kattokaa, sehän on rinnu! Sano jotain hauskaa! Avaruudessa on niin vähän happea, että kukaan ei kuule, kun sä kaadut. Ei avaruudessa ole suuntia. Sä voit kaatua avaruudessa. Tää on aika samanlainen premissi, että ei verrattavissa siihen niinkuna... Atlantis kadonnut kaupunkielokuva. Kyllä, koska meillä on molemmilla samannäköistä ahmat, meillä on samanlainen missio ja joku äijä, mikä tulee jostain ulkomaailmasta pelastamaan kaikki, koska se osaa vain siellä ja porukka puhuu jotain etua erikoista kieltä. Ainoa vaan ero, että Fox... Niin? Ainoa vaan, että Fox ei ole lingvisti. Onko tää kauppias sit joku niinku... joku niistä herroista siinä alussa, siinä leffan alussa? Kuka sille, se on nuori! Onko sille pakko romkomeja, minä luon niitä? Oikeesti? No on homoja, vielä on homoja olemassa. Tällä pitäisi roleplaytä. Haa, roleplay, joo joo joo. Onks homoja vielä homompi romanttinen kop... En mä tiedä. Mä en ikinä edes niinku miettinyt sitä. Tää peli opettaa vaan yhden asian. Fox McCloud on parempi Pokemon kuin Tricky. Pokemon? Siis Tricky osaa vain Digin ja Flamethrowerin, mutta Fox osaa Ice Beamin ja Earthquaken.
Loistavaa. Asia selvä. Mäkin yritin ottaa 5G ja se rupesi toimimaan yllättävän hyvin, mutta sitten tulikin se sivuvaikutukset. Niin, siis mä oon kuullut, eikö siinä ole, mikä sivuvaikutuksia siinä, että se ei vaan toimi vai? Siis sivuvaikutukset, mulla on nyt korona. Ai niin joo, mä luulen, että joku... maailman sinisenä. Mitä tos on tarvittu tehdä noilla tynnyreillä? Siis tää on pommi, niin tää pitäs heittää tosta tuon kumpeen. Eka heittää niin seuraavalle alustalle. Se on se seuraava. Pommi-generaattori. No, olisit käyttänyt liitovarjoa. Olisit käyttänyt speksejä. Mä olisin räjähtää. Olisit käyttänyt räjähtää. Tää peli olis niin paljon parempi, jos Kristall olis neljällä jalalla, auttais meitä ja käyttäis viikin heitintää. Et niin vittu, älä muista sitä kuvasta, minkä mä löysin. Mistä kuvasta näyttää? Niin, mä en oo itse puhuta. Mä uskon, että siinä on mode löytyksä vai? No kato kermankuppi. Ristauri. Ristauri. Joo. No ei tää nyt niin kirjattu ole, mutta... Ai ei. Mutta mikä olemme niistä? Olemme huipulla. Sands of Time. Ja mikä se siellä on? Yes! Yeah! Ja voittopotti! Oh my god, se on siinäkin täällä! Nyt pyydän hiljaisuutta tähän... Siniraita champagnea esiin! Kaikki turpa kiinni! Nyt tulee! Pyydän hiljaisuutta, että voimme nauttia tästä kutskenestä yhdessä. Mikä siellä on? Kuuntele. Ole hiljaa ja kuuntele. Okei. Saanko sanoa yhden asian? Et. She's beautiful. Whoa, a Kursoa spirit. But how do I get mine in there? Fish. What are you doing? Release the spirit and get out of there. Pepe out. Okay. Pepe ainakin pääsi. Gently out. What about a roll? Miksi mun vaatteeksi tuntuu hassulta? Come on, niin vitu ihmiskun. Joo, kyllä. Kamera esiin. Yleensä riippuu järjestyksestä. Joo. Rakkauselämäni on paljon kuin Rakula. Se imee. Niin. Se ei ime itse itseään. Se on myöskin aika imelä. Lisäksi sillä on reuma ja se kuulee huonosti. Sä et voi vaan sanoa pesäpallon. Mailla ei ole tässä hauska vitsi. Siniraita näyttää ihan... Seksi jumalan ja seksi orjan risten. Täytyy sanoa, että vaikka siinä on sana seksi, niin se ei tarkoita, että se on automaattisesti hauska. Se on totta. Okei, let's see him. Choose the word that is super matchy-matchy with the definition. Otori, siskoni on zombi! Zombi! Fungus humanicus! Zombi! What the fuck that you have fungus humanicus? Time to vote. There it is. Glorious contribution to the dictionary. Oh. Niin yksi mikä se ehdotti suoraan oli ton kauppiaan matkimista, että jos osaatte tehdä hyvä imitaatio, niin sitäkin voi käyttää. Are you ready? I see the screen. This much. Mutta ymmärtääkö ne suomea? I don't miss business. You win fair and square. When you're with the Flintstones, have a yabba yabba good time. And a really good time. You have a gay old time. We have a gay old time. Elmo! Mä oon itse syntynyt Helsingissä, mutta mä silti asun niinku lähellä Helsinkiä.
mut mä siis asun periaatteessa Espoossa, niin se aina ärsyttää, että aina kun jos on joku mun kaveri aina. Siis. Mä sanon tän silleen, ja sitten se aina sanoo, ai onks se Kuntulassa? Kuntulassa? Se on minä, joka sitä sanoo. No niin, ja se on todella ärsyttävää, koska mun kestää varmaan kuin 40-30 kilometriä Kontulaa niin tästä, mistä mä asun. Kun kerran tuli Tampere puheeksi, niin kuka tietää Bärävätsit? Joo. Elikkä ne, että tamperelaiset, jotka ottaa niinku hillomonkin, pistää sinne tavallaan, tekee sitä niinku lihapiirakan pistämällä sille väliin makkara ja sitten sinappi ja kaikki mausteet niinku sinne hillomonkin siis, väliin. Hyi että! Kuka helvetti tekee noin? No ootteko ikinä siis, kuumista koirista? Ei hotta, olen kuumista koirista. Mä oon nähnyt netissä, mutta... No siis en. Olen nähnyt siis niitä E621. Siis kuten, voi vittu lake. Hei! Ja katsos kuka on mistelin alla. Oi, on täällä haistakaa paska koko valtiovalta. Ei niin, joo, se. Oi, jes. Hei, kato kurkku! Tossa on kurkku tuossa keskellä, mitä toi... Joo, mikään vitun kurkku, minä en näe mitään. Se on kurkku, miipale! Kurkku. Minä en näe mitään vitun kurkkuviipaletta vieläkään, uskokaa nyt vittuun. Se näyttää ihan kesäkurpitsalta! Oi, iloinen, ettei oo munakoissa kuitenkaan. Munakoisa mulla on pöksyissä! Joo. Siis aikaa lähteä sinne länsilaksoon itse. Siis itse toinen laittaa persikasta. Mä sain taas turpaani tolta samalta kiveltä, mikä viime kellakin osui päähän. KIVESTÄ PÄÄHÄN! Turpaki... Turvattukko! NE TURVATTUKKO! NYT SE TURPA KIINI SIELÄ! Kato siinä taas kurkku! Jää kurkut valtaavat maailman. Aivan! Ja rumat kikkura etanat valtaavat maailman. Mä en näe onko tämä, onko tämä joku seksivitse? Herkkukurkku. Okei, oot sä ikinä leikannut kurkusta viipaletta ja laittanut tää niinku vaaka suoraan pöydälle? Vittu, mä otan vaikka kuva, mä otan vaikka vittu kuvaan ton rinnalla tosta saatanan kurkusta, mikä mulla on jäänyt. Oi juma. Teekkari on vanha. Teekkari on vanha ilmaisu, se on ilmeisesti ainakin 30-luvulta peräisin. Tolikkaa ei enää käytä tässä yhteiskunnassa. Mä olisit jopa 20-luvulta. Mä hain vittu kurkun referenssin vuodelle. Ei vittu. Kello 8 lyö, kurkku katkeaa. Mutta siinä on kurkku! Aa, nyt mäkin näen sen kurkkujutun tossa. uusi veljes ku... Siis... Kata, noin lupi noin... Niinku... Miten sä näet kurkkua? Mä en näe mitään mitun kurkkua. Se on kurkku! Ei, en mä huomaa mitään vitun kurkkua. Anteeksi, mä oon kurkkujen hyökkäys yhteiskuntaa vastaan. Ope! Attack of the killer cucumbers! Nyt saa kereksi. Mä yritän nyt lupi selittää sulle. No vihreä on niinku se kurkun kuori. Mutta on vähän vaaleempi. On tää, se sisus tossa. Se on vähän niinku, se olis vähän niinku, jos se olis tosi ohut kurkkuviipale, jos se olis lätkästy tohon lumihankeen, niin se on vähän niinku tulee toi märkä tuolta. Mutta se on semmonen ihan super iso, et se on semmonen pieni. Se on geenimanipuloitu. Valtavan kokoinen kurkku. Joka on leikattu siis. Se on ihan niinku kurkku. Me ollaan tässä niin kauan, kunnes sä näet sen. Minä kaiken juon, minä elämäni juon, minä naapurin. Minä kurkutkin juon!
Minä pallotat juo minä eläkkeet. Hetkinen, itse asiassa. Minä asun, että juo minä metsät, juo minä maan. Tuli mieleen. Juon, tässä, minä tässä rastori, juo minä hevosen, juon kissa. Kattokaa tätä striisiä YouTubessa. Niin. Mä en näe tässä mitään vitun kurkkoa, mutta näettekö se on joku saatana anime-mujan tuossa taustalla? Missä? Tuossa puussa, en, katso. Mä en näe mitään! Ei se nyt ihan anime-mujalta näytä, mutta se näyttää kyllä jotain muuta. Sä näyttää vittu niin vittu onkin! Niin joo, mutta se ne on se kurkkukin. Hei, tossa on anime-mujan muuten tausta! Tossa on anime-muja, mitä hittoa? Niin, tossa puussa! Tossa puussa, katsokaa, tossa on toi puupalanen tossa. Siellä on... Puupönkkönä niin. Tossa pelissä siis. Siinä on anime-muja. Siis toi puu noin. Mistä mä en näe? Tässä on Ievan polukkakin. Tässä vittu, tässä näin. Niinpä se onkin. Se on Simu profiili. Siinä anime... Siinä sinitukkati. Ai tossa! Silmä, toinen silmä, hiukset. Ei tätä poikoon merkki. Onko se joku sormi suussa vai mikä toi on? En minä tiedä. Löydettiinkö me joku anime-muija easteregi? Me löydettiin herkkikurkun kautta anime-vaifu. Tarkoittaako tää nyt jotain innuendoa? Saanko kehittäjät lähettää Länsilaksoon? Mä en näe tässä mitään vitun kurkkua, kun tämä on kurkku ja tämä ei oo. Ei ole vitun kurkku. Mistä tää kysely pystyy, ihmiset? Näettekö te kurkun? Guys, do you see a cucumber in there? It's not a fucking cucumber, because that's not a fucking cucumber. It's a freaking slice of a cucumber. It's exactly like cucumber looks like. Hey. It's a freaking ass cucumber slice. It's not a fucking cucumber. But there's a fucking anime chick on that fucking plank there. There might be an anime waifu as well, but there is the freaking goddamn cucumber slice as well. It's not a fucking cucumber. Saanko minäkin puhua? Kyllä. Apuva! Niin. Lupi, kun katsoo tätä meidän maassa olevaa hommaa, niin siinähän on noin vihreät reunat. Eikö siitä tuu kurkun kuoret mieleen? No tulee, mutta kun tuo ei näytä muuten kurkulta. Kyllä se muuten vittu näyttää. Lupi, miten mä tunnistan ihmiskasvot tuosta saatanan puusta? No ihmiskasvoja näkee ihan mistahansa. Siis pienet vauvat näkee ihmiskasvoja kaikkialla. No okei, Lupi. Siis... ajattele, että sulla on lumikasa ja sit sulla on tämmönen kurkkuviipale. Sit sä laitat sen kurkkuviipaleen sinne lumikasaan silleen, että toi niinku leikattu puoli näkyy ylöspäin. Okei. Okay. Niin. Mä voin sanoa, että toi pistäksi ei näytä samalle. No sit se ehkä näyttäis kurkulta, mutta en mä näe tosta mitään vitun. Sitten me ollaan sanottu, että se näyttää semmoselta kurkkutiivulta. Niin. Kurkun skema ei ole Lupilla hallussa. Jos pitäisikö sun syödä enemmän vihanneksia? Pitäis. Mä syön riittävästi vihanneksia, Otto huomata, mutta löytyy kurkkukin tähän saatana referenssipointiksi. Hello, Pinks! Pinks, siilikala! Mitä? Pinks. Kirjoitettiin samaan aikaan cucumber. Nyt siellä on kolme cucumberi. Kuulemme! Siitä ei ole minä kurkku. Se on herkkukurkku lumihangessa, se on kurkkumehu jäätä nyt. Tää? Nyt tästä tulee vitun... jääkurkku. Siis nyt legit tässä tulee ku vitun kanava meemi, ja sitten me ruvetaan myymään paitoja, missä on toi saatana mukamas kurkkuviipaleen maassa vielä. No, ala myymään ihan rauhaa. Ja siinä on myös tää kurkku, jota Lupi ite näyttää siinä. No. Kuin kaksi marjaa. Okei, okay, että onko tämä kurkku tässä? On. Erota kurkkua! Siilikala! En minä näe tuosta vittu mitään kurkkua. Mä haluaisin... Elä nyt lypsä enempää, sit tulee... Siis sä pilaat tän meemi ennen kuin se ehtii alkaa. Se on ollut olemassa sen 2 kuukautta jo. Tämä on se meemi. Minä olen meemi. Mun Lupi ei näe siinä mukaan kurkkua. Kun siinä ei ole mitään vitun kurkkua. Kurkku. Mä haluaisin myydä sellaisia paitoja, missä on siili ja liimatötsä, jossa lukee siili on tahtoo liimaa. Ei ole kurkku, vittu. No siitä jälkimmäisestä mä en tiedä, mut kurkku siinä on. Tästä tehdään semmonen elikkä terveeks paita, se olisi aika hieno. Elikkä terveeks teille kaikille, kurkku täällä terve. Lupi ei edelleenkään tunnista minua. Siili kurkkuu tahtoo liimaa. Mä en tiedä, että sulla on tommosia fetissejä. No, siili kala tahtoo
Ei toi kuulostaa väärältä, ei näin. Nyt on tässä... Otit puheeksi, niin kurkut ohramman kuin se. En haluu kurkuun liimaa, mä haluan saavari syödä sen kurkuun. Viili on siinä kurkkuliimaa. Antakaa mulle se saamari kurkku, niin mä syön sen. Kurkosta tehtyä liimaa, joka muistuu kurkulle. Mikä tää kurkkuliima on? Onko semmoista limaa, mitä sun kurkussa on vai? Jääk. Se on semmoista liimaa, joka on tehty kurkusta. Kurkkuliima. Mm. Kyllä semmoista voi tehdä, että... Kurkkuliima. Siis, hei, mulla jossain vaiheessa mulla oli niinku semmoista saippua, niinku suihkusaippua, mikä haisi kurkulle. Mulla on miksi meillä on maajus sitä kurkulle. Se oli ihan kiva. Hei, meillä taitaa olla ennätys. Meillä on 7 katsojaa samana. Joo, joista tyyli kaikki me ollaan me, mutta no. Joo! Yes. No mitä on täällä demoni? Terve demoni ja terve Renu. Oh, Dero. No, mä oon täällä ihan. Joo, hei, Renu, mitä kuuluu? No joo, mutta kun mutta miten käsi demoni? No niin. Anka poliisina, minä tahtoisin Ollin. Kek. Haluaisitko oluen enkorppi? Haluatko keksiin enkorppi? Haluatko halosta pään? Haluan. Mitä Halonen on sinulle tehnyt? Sinä, mikäs tää, sinulla on siisti siili. En muista. Vai sellaisia taipumisia sinulla on.